Jodi, hyvää päivää. Ja tänään tehdään tämmöstä makaroni jauheliha sörsseliä, mihin tulee totta kai kananmunaa, pari knorrin lihalientä, pari knorrin kasvislientä, pari sipulia, punaista sellaista, yksi chili, suola jodioitu, valkosipuli, peppersalattia, poppamies ja pari jauhelihaa. Sikanautaa. Sitten keitetään siihen vähän vihanneksia joukkoon. Siihen me tarvitaan yksi kattila. Totta kai vielä toinen kattila. Paistinpannu. Kunnon voita. Paistinlasta. Sitten pilkotaan vähän tota chiliä. Jos ei halua niin tulista, niin tätä on aika mieto, niin ottaa vaikka siemenet pois. Chilit on siinä. Sitten otetaan vähän punatsipulia. Noin. Tommosia. Sopivia. Sopivia paloja siellä meidän voi alkaa sulaa hyvin. Chilit ja chipalit pannuun. Nyt on chilit ja chipalit pannussa. Tulee ihan hyvää tästä punasipulistakin. Sitten vähän jauhelihaa pannulle. Vähän plumpsainen olo, niin en mennyt tänään salille. Ei sitä kannata ottaa sitä riskiä, että tulee enemmän kipeä. Katsotaan huomenna aamulla mitä on ollut. Sitten mennä, jos siltä tuntuu. Yksi kattila vielä tarvitaan tähän lisää, niin noin, siinä yksi kattila lisää. Hatsiu! Terveydeksi. Mähän pistän tässä vaiheessa jo nää munat tonne, kun se on kylmä toi vesi.
8 munaa. Sitten tonne vähän vettä. Tuolle vettä sinne lisää. Tää on aika nopea ruoka tehdä, niin kasvisliemi. Kasvisliemi. Lihaliemi. Ja lihaliemi. Jodioitu suola. Sanotte kumminkin, että vähin suode tukko. Jodi on kuulemma hyvä tuonne kilpirauhasiin. Sitä ei oikein mistään muualta saakka ton suolan mukana. SPG rupia, salt pepper 2 litraa. Tulee aika hyvä tuoksu. Ja tosiaan sit kun toi kananmuna alkaa kiehua, niin lasketaan se 3-4 minuuttia siitä, niin sitten ne on kypsiä. Vähän jauhelihan maustetta lisää. Ja vähän pizzamaustettakin. Kolmoselle. Jauhelihan levy alkaa kohta. Kananmunat kiehuu. Vähän janojuoma vettä. Uhuhu. Näyttää hyvältä. Nyt kiehuu kananmunat, niin odotetaan se 3 minuuttia. Odotetaan nyt se 3 minuuttia tästä näin. Niin sitten pistetään kananmuna piilleneet tuonne kylmään veteen. No niin, sitten pistetään nämä meidän vihannekset. Nyt lisätään tuota makaronia. Yksi. Sinne meni. Tulee useamman päivän annos tästä näin. Kananmunat on ready. Hirveen nälkä jo, niin hyvä tuoksu tulee kanssa, että ei jaksaisi odottaa enää. Mulla on aika paljon tämmöstä makaronipitoista ruokaa ja riisipitoista ruokaa. Mä teen tossa vielä tommoseen myöhemmin ensi viikolla niin riisistä ja kanasta jonkun hyvän sörsseli. Dodiin, makaronitkin kiehuu tossa hyvää vauhtia, niin saadaan nekin kohta. Kohta ottaa pois tosta levyltä. Huhhuh. Nyt näyttää hyvältä kyllä toi jauheliha. Voidaan sammuttaa toi jauhelihan levy.
vihannekset siellä kiehuu. Ja vihannekset olisi hyvä varmaan pitää semmoinen 10-15 minuuttia tossa. Tosiaan nyt siinä on kananmunaa ja sit pistetään vähän pohon. Sit vähän tota vihanneksia tohon lautaselle ja vähän jää sit myöhemmäksikin tota kattokaa sitä. Noin. Sit pistetään jauhelihat tänne makadionin joukkoon. Sit sekoitetaan nää yhteen tosta noin. Levyt on sammutettu ja oho, on hyvän näköistä. No niin, ja sitten kohti lautasta. No niin, lähdetään sit maistelemaan vähän tuohon kananmunien päälle. Juomana tietenkin puhdas vesi ja sitten vähän tota on heti sutakki. Oi oi. Että on hyvä. Oikein maukas. Tääs vähän vihanneksia. Noho. Vähän kananmunaa. Kattokaa tätä. Kananmunastakin vähän tommonen puoliraaka. On kyllä todella hyvä. Vähän on pitänyt tota terveellisemmäksi. Jollain tapaa saada tätä syömistä. Vähän kyllä toi jaksaa paremmin, kun syö vähän terveellisemmin. Ja on tää kyllä tuommoista juoksevaa toi kananmunan sisus tuolla osittain. Pyöritellään tuota kaalia tossa ja kananmunasta. Mä olin vähän kahden vaiheella, että mä olisin jo pannulla rikkonut noi munat siihen jauhelihan joukkoon, mutta kyllä tää on parempi vaihtoehto näin. Vai mitä? Oho. Mutta ei mitään hei. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos jos katsoit tänne asti ja nähdään ensi videolla. On kyllä hyvä ruoka. Pistäkää ehdottomasti testiin tämä näin. Mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.